Siirrytään käsittelemään seuraavaksi allergisten rokottamista. Tämä on asia, josta kysytään aika paljon ja on koittanut muutamia keskeisiä asioita kerätä, joita käydään tässä rivakkaan tahtiin läpi. Ihan tämmöisiä perusasioita, että kannattaa muistaa, että allergiset henkilöt voidaan useimmiten rokottaa aivan normaalisti. Et allergista rokottaessa ei useimmiten ilmene edes mitään oireita rokotusten jälkeen. Ja sitten on hyvä pitää mielessä, että todellinen IgE-välitteinen allergia rokoteaineelle on erittäin harvinaista. Et tarpeellinen rokote voi turhaan jäädä antamatta, kun vakavaa reaktiota anafylaksia perätään niin kuin turhaan. Jos kuitenkin herää sellainen ajatus, että jotain yliherkkyysoireita voisi ilmetä, ja rokotus on kuitenkin tarpeellinen, niin silloin voi aina nostaa sitä rokotusturvallisuustasoa ja antaa se rokote silloin, kun lääkäri on käytettävissä jossain lähellä, ja sitten pidennetään sitä rokotuksen jälkeistä seuranta-aikaa. Kannattaa muistaa, että jäykkäkouristus eli tetanussuoja on kaikille tarpeellinen, ja jos siitä edellisellä kerralla sitä tetanusrokotuksen jälkeen on ilmennyt tämmöinen anafylaktinen reaktio, jolle ei löydy mitään muuta syytä, niin se tehosteannos annetaan sitten kuvastaen, että se on pudonnut alle suojaavan tason. Tällaista rokotusturvallisuustasoa nostetaan ja annetaan se tehoste polikliinisessa seurannassa normaalia korkeammassa valmiudessa ja seuranta-aikaa on silloin 2 tuntia. Samoin vesikauhu, eli raabiessuoja, on altistusepäilytilanteessa aina aiheellinen, koska tauti on oireiden puhuttua kuolemaan johtava. Rokotussarja jatketaan nostamalla rokotusturvallisuustasoa. Hallitsemalla perusasiat rokotteiden koostumuksesta pärjää hirveän pitkälle. Eli että ymmärtää, mitä siellä on vaikuttavana aineena, mitä siellä on apuaineena ja mitä tarkoittaa, kun puhutaan rokotteessa olevista jäämistä. Ja meillä täällä rokottaminen sivusto rokotteet osiossa itsessään on rokotteiden koostumuksesta keskeiset asiat kerrottuna. Ja sitten meillä on ihan tietysti yksittäisten rokotteiden kohdalla löytyy kunkin rokotteen koostumuksesta tietoa. Ja tässä on muutamia avittavia lukuja havainnollistamiseen. Mitä tavallaan tarkoittaa siellä, kun siellä rokotteessa on jotakin aineita? Niin nämä apuaineet on yleensä tämmöisissä milligrammoissa ja jäämät on sitten taas mikro- tai nanogrammoissa tai alle. Joskus ne ei ole edes niin sanotusti mitattavissa. Valmisteyhteenvedossa sen sijaan on mainittu useimmiten vain ne aineet eikä määriä. Se ei oikeasti välttämättä aina auta kovin pitkälle. Ja erityisesti aikaisemmin siellä apuainekohdassa on saatettu luetella sellaisia aineita, joita rokoteannoksessa kuitenkin loppujen lopuksi on vain jääminä siitä tuotantovaiheista. Ja tämä on nyt kyllä petraantumassa aika hyvin, että siellä on nyt alettu, niin kuin useammat rokotevalmistajat on jo tehneet ihan selkeästi tätä muutostyötä siellä, että tämä on nyt vähän paremmin siellä huomioituna, että onko kyse vain jäämä vai onko kyse todellisesta apuaineesta. No se koostumuksen tunteminen auttaa siinä rokotuspäätöksen tekemisessä, että kun siellä valmistuyhteenvedossa vasta-aiheeksi saatetaan mainita yliherkkyys jollekin rokotetuotannossa käytetylle aineelle. Ja valmiissa yhdessä rokoteannoksessa niistä voi kuitenkin olla jäljellä vain häviävän pieniä määriä, jotka ei aina edes ole siis tosiaan mitattavissa. Et sitä yksilöllistä rokotuspäätöstä tehtäessä pitää aina suhteuttaa sen mahdollisen vakavan reaktioriskin hyötyihin nähden ja esimerkiksi sen, milloin on tarvetta nostaa sitä rokotusturvallisuustasoa. Ja ihan tämmöinen perusnyrkkisääntö on olemassa, että jäämistä ei yleensä ole haittaa esimerkiksi kyseiselle aineelle allergiselle henkilölle. Nyt käydään lyhkäisesti muutama aivan tämmöinen niin kuin ehkä kaikkein eniten kysytyimmät allergikot niin sanotusti. Kananmunalle allergisten rokottaminen. Meillä on siis kahdenlaisia rokotteita. Meillä on rokotteita, joiden valmistuksessa on käytetty niitä hedelmiettiä kananmunia. Näitä on pistettävät influenssarokotteet, nenäsmuuttiin annettava influenssarokote ja keltakuumirokote. Sitten meillä on toiset rokotteet, joiden valmistusvaiheessa on käytetty kananalkion ihosoluja ja näitä ovat MPR-rokotteen tuhkarokko- ja sikotautikomponentti ja puutiaisaivotulehdusrokotteet. Ja nyt käsittelen ensiksi niitä rokotteita, joiden valmistusvaiheessa on käytetty kananmunia. Riski saada vakava IgE-välitteinen allerginen reaktio rokotteesta, tällaisesta rokotteesta, on erittäin pieni. Et on mahdollista, että kananmunan allerginen saa jonkinasteisia oireita rokottamisen jälkeen, mutta useimmiten kananmunan allerginen voidaan rokottaa täysin normaalisti. Tämä johtuu siitä, että yhdessä rokoteannoksessa on erittäin vähän kananmunan proteiineja.
Et lääkeviranomaiset on asettanut tämmöiset rajat rokotteiden ovalbuminijäämille, mikä on pistettävissä rokotteessa, tämmöinen 1 mikrogramma sitä annosta kohden. Näissä suunnitteissa annettavissa rokotteissa se on 1,2 mikrogrammaa millilitrassa, mutta kun se annos on 0,2 millilitraa, niin siellä käytössä katsoen on todella vähän sitä kananmunan ovalbuminia. Ja sitten keltakuumeen rokotteella on oma rajansa. Mut käytännössä rokotevalmistajien noudattamat tämmöiset erakohtaiset ovalbuminimäärät jää reilusti tämän viranomaisten asettimien raja-arvoja pienemmiksi. Et siellä aina on paljon vähemmän sitä ovalbuminia kuin mitä nämä varsinaiset viralliset rajat on. Ja niinpä me on nyt me on muun, kun on seurattu tilannetta ja asioita ja katsottu kansainvälistä tutkimustuloksia, niin me on nyt muunnettu ohjeistusta influenssarokotteiden osalta siten, että kolmiportaisuudesta on siirrytty kaksiportaisuuteen. Et ne henkilöt, jotka on oikeasti todella voimakkaasti allergisia ovalbumille tai ovomukoidelle, niin heidät rokotetaan poliklinikassa olosuhteissa esimerkiksi terveyskeskuksessa. Eli tarkoittaa henkilöä, jolle on tullut todennettu anafylaktinen reaktio kananmunan nauttimisen tai sitä sisältäneen ruoka-aineen nauttimisen jälkeen, niin tällainen henkilö, niin sitten häntä seurataan 2 tuntia influenssarokotuksen jälkeen. Ja kaikki muut kananmunan allergiset voidaan rokottaa ihan normaalisti. Ja tämä koskee siis influenssarokotteita. No sitten lyhkäisesti vaan mainitaan ne rokotteet, joiden valmistusvaiheessa on käytetty niitä kananalkion ihosoluja. No ihan siitä valmistustavasta johtuen nämä rokotteet ei sisällä merkittäviä määriä kananmunan ovalbuminia tai ovomukoidia. Niinpä siis MPR ja puutiaisaivotulehdus eli TP-rokotteen voi antaa aivan normaalisti kananmunan allergiselle. Lyhkäisesti formaldehyydiallergista rokottamisesta, että joissakin rokotteissa on jääminä formaldehyydiä lähinnä tästä tuotantoprosessista. Käytännössä näillä jäämillä ei ole mitään merkitystä. Saantiympäristöstä on paljon isompaa, vaikka kosmetiikka, vaateteollisuus, tupakointi, ravinto. Sitten on aina hyvä muistaa, että se formaldehyydiallergiassa on käytännössä katsoen aina kyse viivästyneestä tyyppi 4-yliherkkyydestä. Se ei lisää sitä riskiä saada vakavaa välitöntä allergista reaktiota siitä rokotteesta. Lisäksi formaldehyydiä muodostuu tai hajoaa meidän osana. Se on ihan normaali osa meidän elimistön omaa aineenvaihduntaa. Formaldehyydiallergisen voi käytännössä katsoen aina rokottaa. Teomersaali, sekin vielä vähän kummittelee tuolla. Sitä ei enää ole Suomessa käytössä olevissa rokotteissa, mutta yllättävän paljon meiltä aina kysytään, että voin kantaa teomersaaliallergikolle sitä ja tätä tuota rokotetta. No, tässäkin voi tietysti ihan näitä perusasioita on, että saantiympäristöstä on paljon isompaa, vaikka ravinnosta ei. Edes jäämillä on käytännössä katsoen merkitystä, koska teomersaaliallergiassakin on yleensä kyse myös tästä viivästyneestä yliherkkyydestä. Eli voit rokottaa teomersaaliallergisen aivan normaalisti. Antibiootille allergisten rokottamisessa on periaatteessa ihan sama asia, että ne on oikeasti aika lailla saattaa olla melkein tämmöisiä teoreettisia jäämiä niistä antibiooteista siellä enää siellä rokotteessa niiden kaikkien valmistuspuhdistusvaiheiden jälkeen, että useimmiten se antibiootilla allerginen voidaan rokottaa aivan normaalisti. No sitten ihan lyhkäisesti vähän toiselta puolelta ajateltuna tämmöistä yliherkkyysasiaa, että mitä jos on tullut jotain yliherkkyystyyppisiä oireita rokottamisen jälkeen, niin mitä silloin pitäisi tehdä? No ihan ensiksi arvioidaan tietysti tätä tapahtumaa, että mitä, missä, milloin, että mitä oireita tuli ja minkälainen oli niiden luonne ja voimakkuus ja oireiden ilmaantuminen suhteessa siihen annettuun rokotteeseen ja kuinka monessa rokoteanne oli kyseessä ja kauaksi oireet kesti ja mitä tarvittiin hoidoksi ja oliko reaktiolle oireille mahdollisesti jokin muu syy. Ja kun arvioidaan sitä tilannetta, niin siellä aina mietitään vähän sitä, että no liittyykö tämä nyt ollenkaan tähän rokotteeseen vai voisiko siellä olla joku toinen niin kuin asia selittämässä sitä mahdollista reaktiota. Ja minkä luonteinen sitten se oli se reaktio vai oliko se vaan joku pistostapahtumaan liittyvä juttu. Ja sitten selvitellään sitä asiaa, annetaan tietysti tarvittava opetus sille rokotetulle tai hänen valmennemalle, että ettei sitten jää jotain pelkotiloja, että seuraavalla kerralla voisi tulla jotakin tai näin poispäin. Lyhyesti käy läpi, että sitä laajaa paikallisreaktiota ei tule sekoittaa siihen allergiseen reaktioon, eikä sitä tulisi sekoittaa paikalliseen infektioonkaan. Et useimmiten tämmöisen laajan paikallisreaktion taustalla on hyvä vasta-ainetaso ja joskus on kyse siitä viivästyneen yliherkkyyden muodosta, joka ei tosiaan lisännyt riskiä vakavalle välittömälle allergiselle reaktiolle. Ja nämä laajat paikallisreaktiot on aika tavallisia esimerkiksi tetanus- eli jääkakortuskomponentin sisältävien rokotteiden ja pneumokokkirokotteiden jälkeen.
Sitten jos tulee jonkunlaista ihottumaa rokottamisen jälkeen, niin useimmin silloinkaan ei ole kyse mistään allergiasta rokotteelle. Että se ihottuma saattaa liittyä vaikka rokotukseen liittyvään kuumeen nousuun, atooppisen ihon hetkelliseen lihadukseen, muuhun samaaikaiseen virusinfektioon. Ja sitten on tietysti ihan totta kai meillä ihottuma voi tulla vaikka elävä ja heikennetty ja virukseen sisältävän rokotteen aiheuttama lievän taurinoiheen oireen kuvana. Eli tyyppi esimerkki on tietysti tämä MPR1-annoksen aikaan sama mahdollisesti pienelle prosentille tulee tätä 5-12 vuorokautta rokotuksen jälkeen ilmaantuva ihottuma esimerkiksi. Ja sitten ihottuma viitosrokotuksen, ensimmäisen viitosrokotuksen antamisen jälkeen, niin siihen, jos pienelle lapselle tämmöistä tulee, niin ei tarvita mitään allergiatestauksia tai mitään muuta sellaista, että jatkorokotukset voi antaa ihan normaalisti. Anafylaktisesta reaktiosta sen verran sanotaan vaan, että siihen tietysti aina varaudutaan, mutta se on erittäin harvinainen. Että yksi tapaus suurin piirtein noin 1 000 000 rokotettua kohden. Ja suurin osa rokotuksen jälkeisistä välittömistä oireista ei ole anafylaksia, vaikka niitä aika usein kaikenlaisia oireita anafylaksina ilmoiteltaisiinkin. Kyse voi olla ihan siitä itse pistostapahtumaan liittyvästä huonovointisuudesta, pelästymisestä, hyperventilaatiosta, pyörtymisestä, vasovakallisista oireista. Pikkulapsen ollessa kyseessä voi olla kyse semmoista HHE-episodista, joka voi erityisesti muistuttaa anafylaksia, mikä pitää osata erottaa siitä. Tai sitten tämmöistä pikkulapsilla myös todetaan tämmöistä discolored leg-reaktiota, joka voi nopean alkunsa johdosta sekoittua tämmöiseen alkavaan anafylaksiaan. Nämä on hyvä tunnistaa ja tietää sieltä. Jos on jotain oireita rokottamisen jälkeen, niin aina hoidetaan oireen mukaan ja paikallisreaktiota vaikka sillä kylmällä käärellä ja näin poispäin. Ihottumaan voi käyttää kutinaa, jos siinä on kutinaa mukana, niin antihistaminia tai sitten perus- ja kortisonirasvaukset on ihan hyviä. Pitää osata erottaa ne tilanteet, joissa tarvitaan sitä välitöntä hoitoa tai seurantaa tai sitten kiirettömämpää lähetettä jatkotutkimuksia. Ja sitten nämä tämmöiset oireet rokottamisen jälkeen niin pitäisi aina huolellisesti kirjata, että se tapahtumakuvaus auttaa siinä jatkorokotuspäätöksen teossa. Kirjatkaa sieltä ihan annetut ohjeet ja hoitoja ja kaikki se tapahtumakuvaus tarkkaan merkitään myös sinne se jatkorokotuspäätös, sillä myöhemmin sit pystytään tarkistamaan, mitä oireita milloin ja ilmeni. Ja täällä on kauheasti merkitystä myös tietysti ihan vaikka rokotusturvallisuusseurannan, mutta ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun me saadaan konsultaatiot. Joo, minä täältä nyt luen, että 10 vuotta tai ihminen itse kertoo, että 10 vuotta sitten tuli jotakin jatkorokotusrokotuksen jälkeen ja silloin sitä, tätä, tota. Sitten ei ole mitään kirjauksia suurin piirtein siellä potilaskertomuksissa, onko äärettömän vaikea sitten enää muistikuvien perusteella selvitellä, että mitä siellä oikeasti on tapahtunut. Ja sitten jatkorokotuspäätöstä ajatellen niin pitää riskinarvio tehdä, että onko joku muu syy sille oireelle, jollekin reaktiolle todennäköisempi, estääkö ne jatkorokottamista vai ei, verrataan hyötyjä, mahdollisia haittoja, huomioidaan rokotettavan sairastumisriski, rokotussarja jää esimerkiksi kesken, ja verrataan sitä reaktio-oireen uudistumisriskiin. Ja sitten muistetaan myös, että se rokotettavan terveydentila ja perussairaudet vaikuttaa päätöksiin, koska rokottaminen voi joskus olla erityisen tärkeää huolimatta aikaisemmasta reaktiosta. Jatkorokotuspäätös on aina rokote- ja tapahtumakohtainen ja rokottaja konsultoi tarvittaessa lääkäriä. Lääkäri voi konsultoida hoitovastuussa olevaa lääkäriä tai erikoislääkäriä. Pitää harkita huolella, jottei mikään tärkeä rokotesarja jää perusteettomasti kesken. Pääsääntöisesti jatkorokotukset voi antaa normaalisti reaktiosta tai tapahtumasta tai siitä haittavaikutusta huolimatta. Ja rokotusturvallisuustasoahan voi siis aina nostaa. Jatkorokotuksia ajatellen rokotusvalmistetaan. Meillä vaihtuu, rokotusohjelma muuntuu, että se oman ammattitaidon ylläpito on tärkeää. Sitten kannattaa myös aina selvittää sille rokotettavalle tai hänen valmiimmalle, että mistä siinä reaktiosta tapahtumassa on kyse, ettei jää turhia pelkoasioita. Rokotuspäätös tehdään se jatkorokotuspäätös aina paikallisesti yhdessä sen rokotettavan tai hänen huoltajan kanssa. Lääkäri on siitä vastuussa ja kannattaa käyttää apuna THL:n verkkosivuja. Älkää ohjatko kansalaisia soittamaan suoraan meille. Ja ohjeita jälleen kerran löytyy täältä meidän rokottaminen-sivustosta ja rokotteet-osiosta löytyy niitä rokotteiden koostumusasioita, vasta-aiheita, tämmöisiä eri ryhmien rokottaminen-osiosta löytyy lääketieteellisten riskiryhmien rokottaminen-osio ja sieltä löytyy allergisten rokottaminen. Näin.